Moikka kaikille! Täällä Sonja höpöttelee jälleen Kesätähteet podcastin parissa ja meillä on aiheena tänään vaarallinen jäte. Ja meillä on täällä tänään Tommi kertomassa vähän vaarallisesta jätteestä. Haluatko Tommi vähän esitellä itsesi ja toinen kuvasi? No joo, terve vaan munkin puolesta. Mä oon Savon Tommi, mä toimin täällä Loimihämeen jätehuollossa työjohtajana ja mun toimenkuva on tietysti yksi näistä näiden vaarallisten jätteiden vähän kanssa toimiminen, eli mä vähän kilpailutan näiden jätteiden menoa ja katson, että jätteet tulee oikein ja olen toiminut firmassa turvallisuusneuvonantajana ja käsitellyt itsekin noita jätteitä, vaarallisia jätteitä, että ne on niin kuin sillä lailla tuttu asia mulle. No niin. Sitä kuulostaa tosi hyvältä. Eli haluatko tarkentaa vielä, mitä tarkoitetaan vaarallisella jätteellä? No vaarallinen jäte on semmoinen, mikä niin kuin voi aiheuttaa terveydellistä tai ympäristölle erilaista haittaa. Siinä voi olla erilaisia haittaominaisuuksia niissä vaarallisissa jätteissä. Yleensä kun astioissa on tämmöisiä erilaisia lipukkeita ja merkintöjä, missä kerrotaan, että onko se vaarallista jätettä. Siitä helposti tunnistaa, jos joku purkkikin on kotona, että vaikka otetaan esimerkiksi vaikka joku tämmöinen kodin putkimies, millä puhdistetaan näitä viemäreitä, niin siinä astian kylissä on semmoisia niin kolmioita poikittain, niin sitten ne kolmiot kertoo, että siinä on jotain vaaraominaisuuksia. Ja kodin putkimiessähän on aika paljonkin, kun se on kauhean emäksistä, niin sen pH-arvo on jossain 13-14. No jos tässä tuli äsken mainittua tosiaankin tämä kodin putkimies, niin voitko antaa muita esimerkkejä arjessa syntyvästä vaarallisesta jätteestä? No joo, jos niin ihan kotonakin, niin voi olla tämmöisiä vanhoja pensoja, mikä ruoanleikkurissa, liuottimia, maalit, akut, loisteputket, paristot. Kestopuukin lasketaan nykyään vaarallisiksi jätteeksi ja niille sitten niitä niin käsitellään vähän eri tapaa, mitä niissä tulee, mutta tuolla netissä, kun vähän pyörii, siellä on semmoinen sivusto kuin vaarallinenjate.fi. Niin siellä on hyviä ohjeita ja neuvoja, mistä voi nopeasti katsoa. Ja tietysti aina voi tänne meidän asiakaspalvelunkin soittaa ja kysellä, kyllä me täältä sitten jotain neuvoja annetaan eteenpäin. Joo, kuulostaa hyvin siltä, että ne on kuitenkin saatavilla se tieto. Tietoa löytyy, kun viittii vaan niin kuin, ja helposti netistä löytyy niin kuin tietoja, kun kirjoittaa. Sitten meillä on tämä kaveri, tämmöinen mikähän nimellä se on, kiertokaveri, niin sinne kun kirjoittaa, menee Loimihämeen jätehuollon sivulle, niin sinne kun kirjoittaa vaikka maali, niin sitten sieltä se kertoo, että onko se vaarallista jätettä ja mihin se täytyisi viedä ja muuta, että sitä kannattaa hyödyttää tuossa meidän kotisivulla. Toi on tosi hyvä. Varmasti monilla on silleen, että mihinkäs minä laitan kaikki ylimääräiset öljyt, mitä vaikka vaihtaa autoon. Niin todella hyvä. Miksi on sitten tärkeää lajitella ja käsitellä vaarallinen jäte? No, vaarallinen jäte tosiaan, niin siitä voi aiheuttaa niin itse henkilöllekin erilaisia juttuja, tai jos niitä hengittää, niin voi jotain keuhkoihin tulla. Sitten tietysti ympäristölle nämä vaaralliset jätteet on niin tosi pahoja, koska sillä pienelläkin määrällä voi pilata isonkin alueen joku pohjavesikaivon tai jonkun muu, jos menee mitä vaan tämmöistä niin vaarallista jätettä, niin se on kyllä hyvä laittaa niin kuin erikseen ja omassa astiossa tuoda pois. No tuossa just vähän sanoitkin siitä, että voi olla ympäristölle ja ihmisellekin haittaa, mitä muuta siitä niin kuin on, mitä haittaa ympäristöllä? No siinä voi pilaantua esimerkiksi pohjavedet tai sitten joku maahan tulee jotain öljyä, niin se voi niin pilata, jos kotonakin kaatuisi paljon öljyä pihalle, niin sitten joutuisi niin öljyt poistamaan maa ja pistää puhdasta maa-aineesta. Jos sulla on vaikka maataloudessa joku polttoaine säilyy ja se alkaisi vuotamaan, niin se on iso homma, kun siellä kaivetaan ne kaikki öljyiset maat pois sieltä ja pannaan puhdasta maa-aineesta sisälle. Että siihen tulee kaikki maailman viranomaisjutut ja muut. Se ei ole ihan yksinkertainen homma tehdä sitä hommaa. Ehdottomasti.
Tässä työssä sä oot varmasti, kun oot saanut paljon ihmisiltä niitä vaarallisia jätteitä, niin mitkä on ollut yleisiä virheitä, mitä ihmiset on tehnyt, kun ne on ollut toimineet sen vaarallisen jätteen kanssa? No tietysti se on aina ikävä homma, että kun pakataan väärin niitä, että on niitä limskapullokastioita ja sen tyyppisiä, että vaarallinen jäte, kun sä ostat kaupasta vaarallista jätettä, vaikka maalia, liuotinta, kärpättiä, ihan mitä vaan, niin ne on niin kuin valmiiksi yritykset, ketä niitä myy ja pakkaa, niin ne on niin kuin miettinyt, että tämä astia kestää tätä vaarallista jätettä. Ja jos se niin kuin laitetaankin väärään astiaan, niin siinä voi tulla tosi iso ongelmia, että meillä itsellä joskus asiakas oli tuonut esimerkiksi muurahaishappoa, ison metallisen tynnyrin, ja muurahaishappo ja yleensä hapot niin kuin metallin kanssa reagoi, niin se oli räjähtänyt se tynnyri täällä viikonloppuaikana, ja se oli iso ongelma. Mekään ei tiedetty, että siinä on muurahaishappo. Asiakas oli vaan niin kaatanut sen väärään astiaan, että sitä varten on erilaiset muovit, mikä kestää vaarallisia jätteitä, ja ne on pakattu semmoisiin astioihin. Sitten jotkut vaaralliset jätteet täytyy säilyttää metalliastioissa, jotkut täytyy lasipulloissa. Kannattaa oikeasti miettiä, että ne säilytetään alkuperäispakkauksissa. Se auttaa meitä täällä tunnistamaan ne jätteet, koska me odotetaan, että silloin se jäte on sitä, mitä sen pakkauksessa on. Myös kotona ei synny mitään ongelmia tulipalojätteiden kanssa tai muuta, että sieltä voisi tulla tulipaloa aiheuttaa, jos on jotain vääriä jätteitä, niin kuin vaarallisia jätteitä keskenään reagoisi. Toi on todella hyvä huomio, että jos ne on kertaalleen ollut ja tietynlaisessa pakkauksessa, niin ehkä pidetään sitten siinä. Kannattaa säilyttää ilman muuta. Se helpottaa meitä ja sitten kotona ihmisiä myös sitä omaa. Kyllä. Missä täällä vaarallista jätettä voi siis palauttaa? Eli meillä on nämä jäteasemat, Loimihämeen jätehuollon alueella 7 ehkä, jos mä nopeasti muistan. Varmaan 9kin, jos kaikki lasketaan. Sitten meillä on semmoisia vaarallisen jätteen kontteja meidän puhutaan ekotekopisteistä, niin eri kunnissa, että esimerkiksi Jokioisella, Tammelassa, Oripäässä ja Kiikoissakin, semmoisia ollaan niin kuin yhteistyökumppaneiden kanssa pidetty noista kontteja, että sinne voi myös palauttaa niitä. Ja sitten meillä on semmoinen ekoteko-tempaus kerran vuodessa, missä me kierretään niin kuin ympäri maakuntia ja mihin ihmiset voi niin kuin tuoda vaarallisia jätteitä. Meillä on aina yleensä ollut se toukokuussa, nytkin meillä oli toukokuussa tuossa noin 3 viikon rypistys siinä ja sinne me niin kuin halutaan, että ihmiset tois vaarallisia jätteitä. Tuo vaarallisten jätteiden tuonti on sillä lailla helppoa, että aina kun esimerkiksi jäteasema on auki, aina voi tuoda ilmoitteeksi kotitalouksista vaarallista jätettä sinne. Ei tarvitse odottaa sitä tempausta. Tietysti se tempauskin on hyvä, että kun ihmiset muistaa sitten, että kun vaarallista jätteet olisi hyvä kerran vuodessa ainakin tuodaan kotiin pois. Niin silloin ihmiset huomaa, että jaha, minunkin tämä keräys, tuodaankin sinne keräykseen. Mutta aina suosittelen myös jäteasemien käyttäjiä. Se on paljon kyllä kasvanutkin tuon koronan ansiota, että silloin kun meillä oli korona päällä, niin meillä ei ollut tätä vaarallisjätteen keräystä, niin ihmiset toi jäteasemille paljon ja nytkin se jatkuu se homma, että meille tulee tosi paljon niin vaarallista jätettä. Että esimerkiksi mä katselin tuossa tilastoja, niin viime vuonnakin meille tuli 140 tonnia maalia, ja se on iso määrä. No niin. Tässä on mainittu maali ja sitten jonkinlaisessa niin kuin myöskin vähän öljyä ja happoja. Niin mitä muita niin kuin tuotteita kuluttajien olisi hyvä tarkistaa ennen pois heittämistä? Tosiaan, että kyllä mä niin kuin suosittelisin, että niin kuin loisteputket tuodaan erikseen. Tietysti niissä sisältää pieniä määrä elohappoja, paristot. Ne täytyisi aina pakata ne paristojen navat, koska se aiheuttaa pienen tulipaloriskin. Sitten sitä mä kannustan, että me ollaan huomattu, että kun ihmisellä on vaikka akkuporakone tulee, se akkuporakone kuuluu serromuksi, niin se akkuporakoneen akku tulisi irrottaa ja se pannaan eri paikkaa sitten jäteasemalla. Et se on semmoinen iso riski tulipalolle, että jätetään siihen ja kun puhutaan näistä uudet akut ja näitä Lion-akkuja, niin se on kuitenkin jää sitä jännitettä koko ajan ja virtaa sinne, niin se voi tosiaan, kun se vähän kolhaisee sitä, niin se voi aiheuttaa reagoja ja tulipalo. Ja yleensäkin nämä akkujen lataukset, muut tämmöiset niin kuin kännyköiden akkuja, sähköpyörien akut, tämmöiset, niin niitä ei saisi niin säilyä, olla
niin kuin ladata sillä lailla, että ei niitä valvota. Niin juuri. Se on, vaikka mä tiedän, itsellekin tulee välillä sillä lailla, periaatteessa sängyn vieressäkään puhelintahan ei saisi ladata, koska siinähän tulee iso ongelma, että jos se syttyisi palamaan, niin se ei välttämättä edes pääse makuuhuoneesta ulos. Näinhän se on. Joo, se on yleistä kaikille. En ketään tuomitse, mutta itsekin välillä teen sitä, mutta kyllä sitä niin on huomannut meilläkin, että tosiaan, että meillä on syttynyt pieniä tulipaloja, niin yleensä on ollut näistä akkuista, että meillä nyt itse esimerkiksi meillä täällä Kiimassa parasta aikaa tehdään semmoisia paloturvakaappeja, eli meillä tulee missä me ladataan meidän työkoneet, sähkökäsityökoneita, ja siellä on semmoinen erilainen patruuna, että niin sammuttaa siihen hommaan, että me niin töissäkin joudutaan ottaa tosi tarpeesti tämä homma. Joo, siis toi on niin todella hyvä esimerkki kyllä, täytyy sanoa, että mä olen ihan mykistynyt jopa. Ja kun se vaarallinen jäte on palautettu oikeaan paikkaan, niin mitä sille tapahtuu? No, mehän niin päällä pakataan ne vaaralliset jätteet niin isompiin määriin. Eli jos joku asiakas tuo vaikka sanotaan 4 kannun öljypakkauksen, missä on vanhaa käytettyä jäteöljyä, niin ja kaadetaan se, tyhjennetään sitten omaan säiliöön. Samalla lailla, jos tuo jotain pesuaineita, kaadetaan ison astiaan, liuottimet, muut, ja jokaiselle sitten niin jätteellä on oma astia, ja sitten me joudutaan pakkaamaan se astia siten, että koska kun vaarallisia jätteitä kuljettaa isoja määriä, niin sillä kuljettajalla, ketä kuljettaa niitä, täytyy olla semmoinen ADR kautta VAC-lupa. Ja silloin kun niitä kuljetetaan, ne astiat täytyy pakata oikeasti, sille merkitä niin, että siinä on ne vaaraominaisuudet, jätteen nimet ynnä muut systeemit. Jos tulisi vielä joku onnettomuus, auto ajaisi ojaa, niin sitten pystyttäisiin katsomaan, että siellä on semmoisia vaarallisia jätteitä, mitä pelastuskunta sitten tarvitsee tietoa. Et me niin käsitellään ne vaaralliset jätteet täällä Forssassa kaikki, me haetaan joka jäteasemilta tänne ja täällä sitten pakataan ja lähetetään vähän eri paikkoihin, että meillä on semmoisia yhteistyökumppaneita, ketä sitten turvallisesti ne käsittelee ne vaaralliset jätteet. Yleensä niistä tehdään, menee jonkin voimalaitoksiin tyyppisiin paikkoihin, millä on ympäristölupa ottaa vaarallisia jätteitä vastaan. Niistä voidaan tehdä niin kaukolämpöä ja sähköä, että ne sitä kautta niin hyötykäyttöä tulee. Mistä tässä on niin lähin paikka, mikä ottaa vastaan täältä Forssasta? No, tuossa on vaikka Riihimäellä entinen Fortumi, sitten sinne ollaan viety, sitten on näitä yhteiskunnan kierto Oy, Vantaalla aukeaa semmoinen iso jätevoimala, missä on, niin pystyy ottaa vastaan. Me tehdään niin erilaisia sopimuksia sitten eri yritysten kanssa, ketä niin käsittelee meidän jätteet, että se on niin luvannanvaraista toimintaa siellä niin jätteen vastaanottopaikassa myös. Meidän täytyy varmistaa, että se yritys, ketä meitä hakee jätteitä tai viedään, hänellä on luvan kunnossa, että hän voi käsitellä vaarallisia jätteitä. Millaisia suojatoimia tässä vaarallisen jätteen käsittelyssä vaaditaan? No meillä on henkilökunnalla täällä, meillä täytyy olla niin kuin pitkähiaiset tämmöiset hihat ja housut, puntit. Sitten suojalasit täytyy olla. Ja jos meillä niin käsitellään jotain liuotin tyyppisiä aineita, pesuaineita, niin sitten täytyy olla vielä henkilökohtainen maski. Et osa meillä käyttää tämmöistä puolimaskia, missä on suodattimet, mikä niin kuin, on tarkoitettu niin kuin liuottimille ja muille, että siinä on eri koodit niissä maskeissa. Sitten meillä on myös semmoisia, voi käyttää, jos haluaa semmoisia ilmamaskia, että sun koko päässä on semmoinen niin kuin iso maski ja sinne koko ajan annetaan ilmaa, ettei niin kuin tulisi sitä hengitystä, että joutuisi näitä höyryjä haistelee siitä. Itse tässä niin kuin tuli vaan mieleen sille, että sairastan migreeniä, niin todennäköisesti en pärjäisi tällä puolella. Joo, se vähän semmoinen, että sitten kun tuonne puhutaan niin meidän ekotekotallista, missä käsitellään niitä vaarallisia jätteitä, niin kyllä siellä niin kuin aika vahva tuoksu on. Esimerkiksi torjunta-aineet on semmoisia, mitkä niin kuin on tosi vahvoja, että kyllä sitä niin kuin vaikka on niin suoja- ja hengitysmaskit ja hyvät vaatteet päällä ja sitten kun kaveri tulee sieltä, niin kyllä se, niin kuin se haju jää niin vaatteisiinkin, että huomaa, että
nyt on esimerkiksi henkilö käsitellyt niitä torjuntaa, että meillä niin tietysti meidän työn puolesta 3 vaihtovaatteet ja muuten pystytään koko ajan vaihtaa vaatteita, että ei tämä niin likaisissa vaatteissa siinä suhteessa olla. Mm. No just tosiaankin, miten työntekijöiden ja ympäristön turvallisuus varmistetaan? No, meillä on ketä meillä käsittelee näitä vaarallisia jätteitä, niin ne käy tämmöisen kurssin, vaarallisen jätteen peruskurssin. Et siinä niin kun annetaan semmoinen perusinfo siitä, ja sitten tietysti kun meillä on näitä kokeneita työntekijöitä, niin se tieto myös siirtyy niitä kokeneita työntekijöitä näille nuorempille hommille, että sillä meillä on niin hyvä tilanne ollut, että meillä on ollut esimerkiksi pitkään nyt 2 jäi tässä eläkkeelle, niin 2 henkilöä oli 20 vuoden työkokemus, niin siis tieto ollaan saanut siirrettyä niin nuoremmalle sukupolville. Että se on tämä on aika sellainen spesiaalinen ala, että välillä tarvitsisi olla joku laborantti, mutta kun tuodaan jotain vaarallisia jätteitä, niin sitten meidän täytyy vaan sitten jos ei me sitä ehkä löydetä sitä oikeaa ominaisuutta sitten, niin sitten me vaan pakataan se semmoinen tuntematon jäte ja se lähtee sitten niin meiltä eteenpäin. Onko tuot paljonkin tuot ei hirveästi. Että jotain, ne on aina ongelmia semmoisia, kun tulee joku sukupolvenvaihdos maatilassa, tämän tyyppinen, niin siellä on voi olla vaikka 20, 30, 40 vuoden vaarallisia jätteitä. Ja kun tulee sinne henkilö, ne on ollut, pappa on pitänyt näitä täällä 50 vuotta, mä en tiedä yhtään mitä ne on. Kyllä me näille kuitenkin aina yritetään löytää se oikea, ja ollaan löydettykin, että ei mene jostain oikein vaaratilannetta on tullut täällä 30 vuoden aikana, kun Loimäen ja teho täyttää 30 vuotta, niin ei semmoista, että ihan yksittäisiä tapauksia, mutta niitähän nyt tulee inhimillisistä syystäkin. Että. Kyllä. Pystyttekö te täällä vai meneekö se sitten sinne, vaikka esimerkiksi sinne Riihimäelle sitten tehtäväksi, jos on montaa erilaista ainetta samassa pakkauksessa, että pystyttekö te erottelemaan ne kaikki? Aina me täällä erottellaan, että niissä on tosiaan mahdollisuus, puhutaan semmoista NOS-tuotteista, että se saa sisältää erilaisia aineita. Että kyllä me sillä lailla, että me pääsääntöisesti me erotellaan täällä liuottimet, pesuaineet, jäädytinnesteet ja jarrunesteet. Ne menee erikseen sitten, jos tulee jotain yksittäisiä hapupulloja, ne pakataan ihan erikseen semmoiseen ekoboksiin, mikä lähettää eteenpäin. Että ne kyllä me nyt aika pitkällä pystytään sillä lailla lähettämään, että siellä sitten vastaanottaja tietää, mitä me lähetetään. Mutta kyllä se työtä vaatii, että se ei ole ihan tuosta yksinkertainen homma. Aivan varmasti. Miten vaarallisen jätteen määrä on muuttunut niin kuin kotitalouksissa tai teollisuudessa? No meillähän ei hirveästi tule teollisuudesta kuin ihan yksittäisiä määriä, koska meillä on semmoinen, että me otetaan yrityksiltä vain 100 kilon saakka vastaan. Koska meidän pääpaino on tässä kotitalouksien vaarallisista jätteistä. Että kyllä vaarallisia jätteitä on tullut paljon ja ihmiset on alkanut tosi ymmärtää, että oikeasti vaarallista jätettä, että se on vaarallista jätettä. Että esimerkiksi tuo lääkehommahan on kasvanut aika paljon meillä, että meillähän on semmoinen sopimus, että kaikkiin Loimihämeen jätehuollon oleviin apteekkiin voi viedä lääkejätteitä. Ja se lääkejätteen määrä on kasvanut aika paljon. Toisaalta siinä on varmaan semmoinen, että apteekkikin on vähän ruvennut myymään jotain tuotteita, mikä ei ole vaarallista jätettä, niin luodaan sinne. Mutta jos mä nyt heitän hatusta tämmöisen, että 10 vuotta sitten meille tuli jotain määrä vaarallista jätettä, nyt meille tulee 3-kertainen määrä sitten. Ja kyllä se näkee, kun lukee tuossa lehtiä ja muita, että näiden verenpuhdistomeen, kun nehän pystyy sieltä katsomaan sen, että onko sen lääkkeitä laitettu vessan myös alas, niin se on vähentynyt selvästi. Että kyllä se ihmiset on siinä hommannut, että ei enää kannata mikään vessan pystyy viettää lääkkeitä, vaan ne voi viedä tosiaan oikeasti apteekkiin sitten eteenpäin. Et lääkkeissä on semmoinen, että ne täytyisi ottaa ne paavi pois, että vietäisiin vaan pelkästään se onko se volioon pakattua, millainen lääkkeet on, mä en sitä oikein sanaa tiedä, mutta että ne ottaisi ne pahvi pois ja pahvi täyttää siihen paavin kierrätyksiä, että turhaan niitä sinä pahvia vie sinne apteekkiin sitten. Niin juuri.
onko siinä myös mukana myöskin nämä luontaistuotteet, jos, Joo. Siinä, Et se on, jos ne on myös vaarallista? No ei, ne on. Niin ne ei kaikki ole. Ei olekaan, ne onkin sekä, että ne saisi laittaa kotitalouksien omaa roskikseen, mutta ihmiset ehkä ajattelee niitä, kun hän on apteekista ostanut, niin hän vie ne apteekkiin, mutta käsirasvat, tämmöiset haamasta aina tyyppiset on, niin ne on niin ihan sekajätet, että ne voi laittaa omaan kotiroskikseen. Millaisia kehityskulkuja tai innovaatioita on näköpiirissä tämän vaarallisen jätteen myötä? Osaatko sanoa? No, siinä ei oikeastaan jotain ehkä pystytään niin kuin hyödyntämään. Tietysti jostain yrityksiltä voi tulla jotain vaarasta jätettä, jotain erilaisia kaasuja, niin ehkä niitä pystytään hyödyntämään jotenkin. Mä en niistä ole niin yrityksen puolen tarkkaan tietoinen, mutta kotitalouksista, niin kyllä se aika pitkälle samanlaista on ollut, että kyllä se menee niin kuin polttoon ja sitä kautta niin kuin tehdään sitten, hyödynnetään niin kuin energiana ja sähkönä. Et ei siinä niin kuin oikein ole, ainakaan mun mielestä mitään muuta järkevää. Et sillä tietysti toi, niin kuin esimerkiksi maalipurkkien polttaminen olisi ollut aikanaan niin, että nehän poltetaan niin kuin purkkien edes päivineen ja sitten se metallin erotellaan sit siitä tuhkasta pois, että se metallikin lähtee sitten käyttöön. Jos miettii vaikka silleen, että jos on niin kuin näitä aineita, että kuinka monet on muuttunut sellaiseksi ympäristöystäväksi. Joo, se on kyllä hyödyllä. Se on paljon, se on kyllä hyödyllä. Niin se on ihan selvästi, se on nähtävissä, että kaikki pesuaineet, tämän tyyppiset muut hommat, niin ne on niin kuin muuttunut sellaiseksi niin kuin biohajoavaksi. Että se on niin kuin varmasti tosi hyvä asia, että ei ole enää ja kaikki erilaiset rikkaruohomyrkyt, kaikki tämän tyyppiset, niin se on niin kuin muuttunut erilaisiksi, että ei ole enää sellaista, mitä 70-luvulla, 60-luvulla hirveitä myrkkyjä oikeasti. Niin, Elohopea ja kosmetiikka. Niin, kaikki tämmöinen. Kyllä se niin kuin ihmiset on niin kuin ymmärtänyt, että kaikki hiusvärit ja kaikki on muuttunut niin kuin helpompaan niin kuin tämmöiseen parempaan suuntaan. Että niin kuin se sitten itse niin kuin hyödyntäminen, se ei ole varmaan muuttunut, mutta tämä niin kuin tuote itsestään on niin kuin muuttunut parempaan suuntaan. Kyllä. Ja se on siis, toivotaan, että jatkuu vielä edelleen parempaan suuntaan. Kaikissa, että pystyttäisiin kierrättämään, että sehän on se se jäteympäristössä, että pystyttäisiin hyödyntämään tämä jäte sitten niin kuin kierrättämällä tai ensisijaisesti tuotteena, että se lähtisi täältä semmoisena, että ei sitä tarvitsisi niin jäisi niin sitä neitseellistä maa-aineesta tai mitään vaan jätettä, niin että ei tarvitsisi niitä käyttää. No, onko olemassa vaarallista jätettä, jota ei voi enää hyödyntää tai sitä ei voi niin kuin käyttää uudelleen tai mitenkään edes energiana? No, meillä kotitalouksissa mä en usko, mutta tietysti puhutaan tuosta ydinjätteestä, niin se on yhtäkkiä tullut mieleen se, että se on niin kuin ainoa, mikä lopuksi otetaan, mutta kyllähän jotain niin kuin tämmöisiä, puhutaan niin kuin vaarallisista jätteistä, jostain maa-aineksista ja tämän tyyppisistä, niin kyllähän se on niin kuin loppusi otetaan, että sitä ei niin kuin, sitä pysytään tiettyyn, jos tiedetään niiden vaara-ominaisuus, sitä pystytään hyödyntämään jossain rakentamisessa, mutta kyllähän se niin loppusijoitusta tai jotain termistä käsittelyä tuossa niin maa-aineksissa ja näissä, mutta kotitalouksien, mitä niin kotona meillä on, niin ne on melkein semmoisia, että ne niin poltto on se paras ja turvallisin ratkaisu. Tuossa viime keväänä, kun mä sain, meillä oli koulussa tämmöinen kurssi kuin jätehuolto, ja me vähän käsiteltiin juttuja siellä, niin yhtenä asiana tuli mieleen asbesti. Asbesti, joo. Kuinka paljon se on vielä niin kuin olemassa? On asbesti, ja meillä on tässä semmoinen tytäryhtiö, Suomen erityisjäte Oy, mikä vastaanottaa asbestia. Kyllä sitä asbestia tulee tosi paljon. Ja asbestihan on, niin kuin, jos kotitalouksista esimerkiksi tuodaan asbestia, niin sehän täytyy pakata muoviin ja teipata hyvin, ettei siitä pääse sitä asbestipölyä. Ja sitä voidaan myös otetaan vastaan isolla jäteasemilla. Mutta se vaatii tosiaan, että se täytyy olla pakattuna hyvin, ettei sitä pölyä pääse tulemaan. Ja sillä on ihan loppusijoituspaikka, että sitä ei niin kuin voi mitenkään hyödyntää, koska se täytyy peittää ja haudata. Siis sillä on ilmeisesti käytetty tosi paljon rakennusmateriaalia. Joo, se on oikeasti. Koska se lopetettiin sen käyttö? Onko se? Jos mä nyt muistan, mä en nyt sanoisin ihan varmaan muista, mutta se on jossain 80
3, 4, jotain esimerkiksi niin kun oli näissä kattotiileissä ja mineriittilevyissä, niin mitä uudempia, niin niissä ei ole enää asbestia. Mä en niistä ihan tarkkaan muista täältä, tietysti jos mä nyt kaivaisin sen tiedon jostain, niin mä saisin, mutta se oli joskus 80-luvun puolessa välissä tällä hatusta heitettynä, että sen jälkeen se asbestihan on hyvä eriste, mutta tosiaan kun siinä on syöpävaara, että sitä niin kuin, eikä se sillä lailla ole vaarallinen, että jos sulla on yksittäinen asbestilevy tuossa, eikä se niin murene eikä muuta, niin ei silloin, mutta tietysti kun se tykkyy helposti hajoamaan ja muuta, niin sitä varten se täytyy niin kuin pakata tosi hyvin ilmotiivisti, että se voidaan jäteasemia ottaa vastaan. Se on joo, siis että niin kuin monessakin mielessä, että jos on pakattu oikein, monet muutkin aineet asbestin ohella. Me ei oteta vastaan, että asiat joutuu viedä kotiin ja pakkaamaan ja tuoda uudestaan. Näin juuri. Joo, no hei, ensinnäkin mitä sä niin kun, toivoisit, että jokainen kuulija muistaisi tästä? No, sitä me toitotetaan, ja minä itse toitotan, säilytäkää alkuperäisissä pakkauksissa. Että se on niinku A ja O, se on kaikkien kannalta turvallista. Ja sitten se, että jos niinku tuotte jotain kotoa vaarasta jätettä, niin sellainen nyrkkisääntö, että emäksiset ja hapot, niitä ei saisi niinku yhdistää. Mielellään niinku itse, jos mä toisin, niin mulla olisi vaikka joku lihalaatikko, missä mulla olisi toisessa paikassa vaikka happoja ja toisessa emäksiä. No emäksiä voi olla, niin kuin puhuttiin, oli just, että on ne kodinputkimiehet ja tämmöiset, ne on hirveän, ja happoa ja sitten voi olla jotain rikkihappoa, akkuhappoa, tämmöisiä, niin ne pidettäisiin erikseen niin muoviasteessa, koska silloin, jos ne vaikka hajoisi siellä hautossa, niin sitten syntyy erilaisia höyryjä, mikä on tosi vaarallista, ja jotkut vaaralliset jätteet voi reagoida myös siten, että siitä voi tulla itse asiassa pommi. Ja se happo ja emäksi, niin se kannattaa muistaa, että ne pakkaa aina erikseen, ja sitten paristot kannattaa laittaa teipit, se on niin selvä homma, koska siinä tulee sitä tulipaloriski. Sitten ne lionakut tuodaan erikseen, ettei jätetä siihen akkuporakoneeseen kiinni, koska sitten kun se heitetään tuonne serkonttiin, semmoisena, niin se serkontti voi siellä helposti syttyä. Ja aina kannattaa kysyä asiakaspalvelulta tai netistä katsoa, koska tyhmiä kysymyksiä ei ole. Kysyminen on aina hyvä. Joo. No hei, kiitoksia. Haluatko lähettää vielä terveisiä näiden äskeisten toiveiden ohella? No ei mitään. Tuokaa vaarallisia jätteitä vaan jäteasemalla. Sitä varten me ollaan täällä, että päästään turvallisesta kaikista vaarallisista jätteistä pois. No hei, kuule, kiitoksia tosi paljon tänne. Tämä oli tosi antoisa keskustelu ja tosiaankin nähdään taas seuraavassa podcastin parissa. Hyvä. Kiitos. Moikka.